Ja tervetuloa taas Runden vlogiin. Tämä on 17 jo kesävlogeista. Tänään meillä on kolme aihetta. Ensimmäinen aihe on tämmönen. Mä kattelin viime yönä elokuvan Baywatch. Itse pidin tosi paljon, siis 90-luvulla eläneenä, niin Baywatch oli semmoinen sarja, mitä tuli seurattua osaksi. Viime vuonna se sai murskakritiikit, että, tai siis se ei vissiin menestynyt kovin hyvin lippuluukulla. Mut siitä mä aloin miettiä, että tällaista asiaa, että jos sä itse pidät siitä tietystä elokuvasta ja dikkaat sitä, niin minkä takia sä et vois katsoa sitä, vaikka joku olisi antanut sille huonot arvosanat? Mitä vitun väliä jollain muuden mielipiteellä on elokuvan valinnan kanssa? Jos sä vittu ite diikkaat sitä niin kun elokuvaa. Joku tykkää varmaan jostain Ron Burgundin legendasta esimerkiksi. Meikäläinen ei diikkaa yhtään. Mut joo. Elokuvat, ne on mulle tärkeitä. Mä katson jos jonkinlaisia elokuvia, joo. Joo. Mä oon niinku elokuvia kattonut vuodesta, olisikohan 92-93, kun käytiin vuokraamassa ensimmäisiä elokuvia Lammilta äipän kanssa. Se oli hienoa aikaa se. Tai ennenkin sitä jopa varmaan, muistaakseni ennen. Yksi niistä elokuvista on jäänyt mieleen. Michael Douglasin, mikähän se kuuma päivä vai mikä se. Siinä se kuitenkin ottaa muistaakseni pesäpallomailla ja lähtee niin kuin nirhaan porukkaa, kun, tai ei nirhaan porukkaa, kun kyllästyy siihen venaamiseen, tiedätkö, tuossa ruuhkassa. Mä en muista leffan nimeä, mutta katsotaan Michael Douglas. IMDb. Hyvä näyttelijä muuten. Suosittelen kaikille katsomaan sen elokuvia. Vaikka ei olekaan mikään tiedäkö, toimintanäyttelijä, mutta kuitenkin hyvä. Hyvä, hyvä. Mikähän helvetti se nyt on? Rankka päivä on sen elokuvan nimi. Se kohtaa vähän kaikenlaisia gangstereita ja sun muuta heboja ja poliiseja ja kaikkia muita. Mutta enempää en kerro elokuvista, mutta se oli yksi semmoinen leffa, mikä jäi mieleen näistä. Sitten toinen asia tai aihe oli se, mä aloin katsoa mun käsiä yksi päivä silleen, että olisi paljon arpia, mutta arvet kertoo elämästä. Eletystä elämästä, mitä sä oot tehnyt, niin kuin vaikka joskus kesällä tai talvella tai milloin nyt tahansa. Mä muistan, hetkinen, tuossa on jonkinlainen arpia, se nyt on vähän vaikea näyttää, mutta mä muistan, kun mä leikkasin leipää ja veitsi, oikein terävä veitsi osui siihen jotenkin semmoisen oikein syvän haavan siihen. Muista, kun se oli kipeä pitkään, tiedätkö. Sorma oli vähän vaikea käyttää. Joo, ja tuolla mulla on asfaltti ihottumaa jossain tuolla polkupyörä. Teki sen, että kaadoin ja näin. Ei hyvä. Joo. Jees. Semmosta. Ja päässä mulla on takaraivossa yksi juttu, mutta siitä se ei sen enempää. Se voisi olla eri tarina. Tai mä oon varmaan kertonutkin siitä jo, en muista, mutta joo. Mutta nyt mennään Runden corneriin. Eilen oli Islanti, Argentiina.
Peli oli, no, ei se mitään maailman parasta katsottavaa ollut. Mutta silmiinpistävää oli se, että miten Messi ei oikein saanut niin kuin, toteutettua sitä tahtoa, minkä Argentiina haluaisi. Toisaalta taas Cristiano Ronaldo teki 3 maalia. Onko herra Messillä vähän liikaa paineita? Kuitenkin Maradonan maine, tai siis ei maine, vaan sitä verrataan Maradonaan. Niin onko sillä sitten niin helvetinmaiset paineet, että toteutus on tota... Eihän se saanut oikeastaan... Oliko se olemalla tasollaan? Yksi mun kaveri sanoi näin, että kun ei ole Barcelonan kaverit siinä, tiedätkö, rinnalla, niin hän ei ole sillä tavalla samalla tasolla. Pidetäänkö hän Messiä edes Argentiinassa, en tiedä. Mutta surullista on, että jos ei tuosta pääse jatkamaan vielä, tai pääsehän se jatkamaan, mutta niin kuin pelaa sillä tasolla, mikä se on. Se on kuitenkin valittu maailman parhaaksi. Ja no, vaikka mä itse en pitää Cristiano Ronaldosta, enkä Messistä, niin täytyy kyllä sanoa, että ihan hyviä pelimiehiä ovat, mutta heiltä puuttuu se tietty karisma. Esimerkiksi Zinedine Zidanella oli se tietty karisma. David Beckhamilla oli se karisma. Luis Figolla ja muilla kumppaneilla. Mutta ei oikein näillä kahdella. Tosin jalkapallokin on muuttunut. Ja ehkä minä en ole muuttunut sen mukana. Mutta semmoista. Mut hei, ennen mitä löpinöitä taas. Kiitos, että katsoit tämän streamin. Joo, ja rundesta on striimi, joo. Ei kun nyt videon. Me nähdään varmaan striimin merkeissä keskiviikkona, kun on teema keskiviikko. Ellei sitten tuu jotain muuta. Näkemisiin. Se on moro.